täällä ollaankin uuden videon parissa tässä näin, nimittäin täällä on auennut Taika-niminen K-Market ja meillä on toinen kauppiaista Tarja Kaartinen tässä haastateltavana. Täällä on huikea meininki päällä ja katsotaan mitä Tarjalle ja henkilökunnalle kuuluu. Are you listening? Damn. Fiilikset siltä ainakin näyttää ja sä oot hyvin iloisena ja sun mieskin oli tuolla kovin iloisena, mutta törmäsi häneen ja hän ohjasi sinun juttu sille jostakin syystä. Joo, hän lähti keittämään kahvia. Okei, okay, joo. Kahvipannu on tuolla poristu koko päivänä. Kyllä. Teillä on ihan mahtava fiilis täällä ja parkkipaikat toimii ja auton lataukset on hieno homma. Mulla on muuten autolatauksessa täällä näin. Laitatko supertehoon? Ei, kun mulla on vaan semmoinen kevyempi. Mä en pysty, kun se mulla on lataushybridi, niin mä pistin siihen pienempään lataukseen. Niin minkälaisilla fiiliksellä tässä mennään? No ihan oikeilla. Siis se, että nyt on lähikauppaa kaivattu. Lähikauppa on ja sitten, että tehdään se asiakkaille oman näköisesti. Ja nyt on niin kuin tehty sitä työtä ja nyt saa sitten esittää toiveita ja mitä kukakin haluaa ja muuta. Ja sitten sen mukaan sit edetään, että nyt on täytetty ja otettu paljon valikoimaa ja yritetty tehdä sen viimeisen päälle. Joo, ja aikaisempi pikkukauppa pikkusen suurentunut tässä. Näin ihan hiukan täällä on vähän enemmän tätä tilaa. 94 reippaa se 900. Oho, ai se on niin paljon, joo. Mutta oikein loistava juttu ja kiitoksia sulle, että suostuit tähän kiireen keskellä haastatteluun. Toivotaan kaikkein parasta ja tulkaa ihmiset joukolla tänne kauppaan. Tervetuloa. Kiitos, hei. Kauppaa ulkopuolella, tässä on pääsisäänkäynti tänne ja kauppahan on auki 6-22 ja lauantaisin ilmeisesti toi myöskin 6-22 ja sunnuntaisin 9-22. Aikamoinen tämä K-Market Taika.